Jouppi ahdistaa hienosti. Jouppi käy varastamassa pallon ja pistää Ingmanin alta. Tää on heitetyn keskeltä, heitetty jatkaa Mika Jussilalle. Jussila löytää vielä Lingmanin ja Lingmani pistää pallon keskeltä maaliin. Koskela ottaa Partalan mukaan. Ei pääse laidasta, Matinalla katkoon, vetää, löytää Elpellerin. Elpelleri jatkaa ykkösellä ja pistää Mad Maxin. Kyllä haastaakin Teittisen. Astuu pallon päälle ikävästi. Teittinen tulee laitaa pitkin ja Teittinen tulee loppuun asti ja löytää takan. Uudestaan Simpura. Tää Teittisen mukaan. Teittinen lähtee keskemmälle. Ei peitä. Syöttää Kokelalle ja Koskela mäjäyttääkin tasoituksen. Enemmän vähemmän. Sekä pääsee Ilves 3-1 vastahyökkäykseen. Partalla tulee tää Suompään. Uudestaan Partalla ja Partalla siirtää Ilveksen 3-4 johtoon. Ilves peittää hienosti keskustan ja näin ollen peittää vaaralliset syötöt. Jota hakee, Matinaro hakee hyvin, hyvin takatolpalta Mika Jussilan ja tää Kunnaksen. Siellä olisi tilaa kehditty tehdä itse hakemaan vasemmalla ja kehditty pistää pallon maaliin ja näin Mad Max johtaa 5-4.